Hei, luokka nimi? Siis mä... Ei kiinnosta, ootko sä tässä koulussa? No, totta kai. Niin, kukas sun luokanvalvoja, mitä? Hei, mihin oot menossa? Mihin sä luulet meneväsi? Haluatko, että mä soitan poliisit? Ei tarvi. Mä soitan poliisit nyt. Ei, nyt sä tuut tänne. Vartija. Hei, ihan oikeesti. Taasko sinä oot täällä? Ei, oikeesti. Hei, nyt tää ei oo enää mitään leikkiä. Nyt mulla palaa käämi. Mulla palaa käämi. Ihan oikeesti. Siis, luuletko sä saa jotakin vitsiä tai peliä? Ei mitään vitsiä. Sä et voi tulla toiseen koululle tolleen ja rupee riehumaan täällä, ymmärrätkö? Mä oon mitään riehumaan. Hiljaa! Ei kiinnosta. Nyt oikeesti palaa käämi. Täällä oli viimeinen tippa nyt, niin. Toivottavasti tää sekopäin ei enää täällä oikeesti. Luuletko sä, että sä pääset musta noin vaan eroon johonkin vessaan piiloon? Hei nyt Oikeesti? Nyt sä tulet mun kanssa ulos. Me mennään ottaa poliiseja.